Jos sun pitäisi pelaa 7 tuntia pleikkari putkeen, niin pystyisit pelaamaan sen tuossa sohvalla? Helposti kyllä menisi. No okei. Okay. 7 tuntia. Et ole vielä mitään. Meillä on tulossa tosi kovat racing-turnaukset, kun me tarvitaan vielä 2 ohjainta ja sit niinku lähtee. Meillä on se retropeli kanssa. Oh yeah. Kato säädöt! Hän on Suomessa niinku ominaisuuksia. Tämä ole luksus. Kela jos me laitetaan tähän vielä niinku mukiteline. Tähän näin, tiedätkö? Mukitelineet ja sipsitelineet. Oi saatana, siinä on ominaisuuksia. Kyllä. Kato, sinä saat sängyn itsellesi. Laitan taas kulmaa. Hyvää päivää, rakas YouTube. Tänään olemme saaneet rauhan kotiimme sekä kommunimme on alkanut. Heimomme on kasvanut ja uudet seikkailut odottavat. Ja nytten te tulette näkemään ensimmäiset kommunin sekä heimon jäsenet. No niin, katsotaan mitä täältä löytyy. Missä kaikki on? Elmo! Ciao. Tässä te näette mun uuden parhaan kaverin. Hän on Elmo. Mulla ei ollut kavereita täällä Brasiliassa, joten mä tilasin Suomesta asti itselleni parhaan kaverin. Miltä tuntuu olla testattu uusi paras kaveri? Aika vittu siistiä. Okei, ahisteta sua kameralla. Mutta Tää luukku kondikseen. Mites olet nyt viihtynyt? Sä oot ollut tää nyt aika vähän yli vuorokauden. Sä tulit Lapista -35 asteesta. Kyllä vaan. Nyt täällä on 30 astetta. Kyllä se huomaa päivässä on niska palannut ja vähän totuttelua tähän hikoiluun ja äänikkäästä, mutta tästä se lähtee. Mikä on ollut isoin semmonen oho täällä nyt? Et oo hirveesti vielä nähnyt Brasiliaa. Kukaan Englanti eikä Suome. Se on ehkä silleen kovin hämmennys. Joo. Mites luonto? Oletko sä nähnyt mitään uutta luontoa tai semmoista, niinku, no, mikä toi on, tai eläintä tai... Viirakot näyttää eeppisiltä. Joo. Hämähäkkiit, ne oli iskottu vähän semmoset kottaa vältelleen. Kun me lähdetään kiertelemään autolla eri kaupunkeihin, niin se on tosi makeeta, kun sä tulet näkee, tiedät sä... Just niinku sanoit, viirakkoa ja luontoa, se vaihtelee eri kaupunkien alueella tosi lähelle, kun me mennään vaikka tunti tohon suuntaan tai tunti tohon suuntaan. Se muuttuu ihan täysin. Ja edelleen mä oon ollut 3 vuotta täällä. Ja aina kun mä menen johonkin reissuun, niin mä vaan katson ihmettelen ikkunasta ulos. Niin se on ihan mahtavaa. Joo, ihan uskomattomia. Ja semmosia asioita esimerkiksi, niin kuin, että vaan saat vaan silleen, että mitä vittua. Esimerkiksi vuosi takaperin mä olin tuossa Hakalan Tonin luona. Ja me oltiin kaupassa. Ja sitten me mentiin kaupasta sinne autokellariin. Ja sitten siellä autoparkkihallissa, siellä oli kalja-automaatti, missä ei ollut mitään vartiota, vaan sä pystyt laittamaan kolikon sinne ja sieltä tulee kalja hanaa. Ja sitten sä voit mennä sen kaljan kanssa vaan lähdet autolla ajamaan. Niin. Niin kuin, että toi ei toimi Suomessa ikinä. Ei, niin kuin, mä olin vaan sillä, että mitä vittua. Tämä vissi toimi. Tämä on vähän erilainen kulttuuri. Tämä on vähän villi länsi. Tässä oli Elmo. Tuutte näkemään Elmoa ja kuulemaan Elmoa paljon. Elmo tulee olemaan niin kuin meikäläisen mukana näissä vlogeissa kameran takana. Eli Elmo tulee olemaan tosi paljon tässä. Ja sitten meiltä löytyy Suvi. Haluatko tulla esittäytyä nopeasti? Joo. Tässä on Suvi. Päivää. Suvi reissasi tänne kanssa, sama aika Elmon kanssa. Mitä oot tykännyt? Tosi kivaa, täällä on niin ihana lämmin. Hyvin ollaan kotiuduttu. No niin. Eli otettiin hyvin vastaan, vaikka mä en ollut ensimmäisenä päivänä vastassa, mutta Melissa hoiti homman hyvin. Tarvitsä jotain? Onko jotain, mitä olette huomannut, tarvii? Lisää tuulettimia, ruokaa, hammasharjaa? Kyllä, joo. Mä kirjoitan tätä listaa, mä en just nyt muista, mutta jotain semmosia perus, jotain siivousuttuja mä katsoin. Joo. Ja Hella hoidetaan kuntoa tänään kanssa. Ja ehkä jotain ruokakippuja, mä en tiedä onko täällä tuotu. Et jos tekee vaikka muutaman annoksen kerralla, niin saa sitten purkitettu. Joo, meillä on vain yksi semmonen isompi. Joo, eli... Joo, tai toi on itse asiassa muuna. Joo, mutta siis tollasia nimenomaan tarvitaan. Okei. Okay.
Jes, kirjoitetaan vähän asioita ylös, mitä kommuuni tarvitsee, käydään kauppareissut hoitamassa. Ja tota, tästä päivä ja seikkailut alkavat. Ja sitten heimomme liikkuu. Heimomme matkaa tutustumaan uutta liiketoimitilaa. Ehkä kakkos, kolmos asunto. Kolmos asunto. Meillä tulee kohta kolmannes kämppä. No niin, meillä on kaksi city-kämppää ja yksi farmikämppä. Mutta tota, kommunilaisia on tulossa lisää piakkoin. Varmaan joka päivä joku laittaa mulle viestiä nyt tällä hetkellä. Eilen tuli kaksi tyyppiä. Hei, pääseks mä? Eli jos sinä siellä innostut asiasta, niin minä kyllä omassa sosiaalisessa mediassa tulen ilmoittamaan, jos me avaamme lisää paikkoja. Mutta me otetaan nytten muutama henkilö kerrallaan. Katsotaan, miten me saadaan asiat toimimaan. Että tota, ja se on aina aika jokeri ottaa täysin tuntemattomia ihmisiä. Kyllä sä voit haastatella heitä hieman ennen. Niin kuin ennen, mutta sä et oikein videon perusteella tai muutaman 10 minuutin videojutustelun perusteella kuitenkaan tutustu ja tiedä sitä henkilöä. Ja nyt mä otettiin jo kaksi jokeria. Ja nämä vaikuttaa tosi hyville tyypeille, nämä. Elmon pierut haisee, mutta mä siedän ne, mutta mä muuten. Mutta nyt mennään katsomaan asuntoa. Let's go. Tää oli ihan näppärän hintainen niin kuin kuitenkin. Tuossa oli vähän isompi, toi toinen kämppä oli isompi, mutta se on nyt mennyt. Niin. Täti avaa ovet ja näyttää. Tästä tulisi ehkä niinku Melissan toimisto. Ehkä joku vielä. Tai vieras. Tässä on hauskan näköinen tämmönen. Täällä on vielä, tän sai kaataa tän seinän, siellä on vähän niinku, elikkä tosta tulisi lisää tilaa. Siellä on jotain roinaa. Tosti on se mediahuoneen ja tässä on. Joo, ei kuitenkin se mieli nukkua tossa. Sohva kuin mikä meillä on siinä. Onko se hyvä sohva? Onko hyvä sohva? Kyllä. Jos sun pitäisi pelaa 7 tuntia pleikkariin putkeen, niin pystyisit pelaa sen tuossa sohvalla? Helposti kyllä menisi. No, okay. 7 tuntia. Et ole vielä mitään. Meillä on tulossa tosi kovat racing-turnaukset. Me tarvitaan vielä kaksi ohjainta ja sit niin kuin lähtee. Meillä on se retropeli kanssa. Oh yeah. Kato säädöt! Tähän on Suomessa niin ominaisuuksia. Tämä olee luksus. Kela, jos me laitetaan tähän vielä niin mukiteline. Tähän näin, tiedätkö? Mukitelineet ja sipsitelineet. Oi saatana, siinä on ominaisuuksia. Kyllä. Kato, sä pääsit, sä oot sängyn itsellesi. Jep. Nonni. Se. Olisiko se sitten siinä? Kyllä se on melkein pakko olla se. Nyt kun ollaan oltu niin ahkeri, että ollaan käyty jo kolmas eri pisteessä, niin nyt on erittäin hyvä tilaisuus mennä jäätelylle. Mitäs okay. Makua sais olla? Oppon de sundae. Niin marakujaa. Oppon de sundae. Oppon de sundae. Sun pitää valita maku. Mikä on passas? Mä en edes tiedä. Ei oo, marakujaa. Como é passas? Passas. No Elmo otti jonkun, Elmo, mitä se Elmo luu. Oot se kastiketta? Caramelo, chiclete, amora e chocolate. Nunca? Et halua mitään? Nunca. Nunca. Nada. Nada. Para ilmakastaa. Onks koko mennyt kookos? Kyllä. Kookos jää. Ananas, banaani, vanilja, tosi suklaa, kookos, kreme, valkosuklaa kekseillä. Mä en tiedä mikä on laka. Se maitojäätelö. Mamau, papaya. Sä muistat sen mikä mamau se hedelmä. Joo. Maracuja on passion hedelmä, morango mansikka. Passas on toiminta Elmotti, onko se hyvää? Oliko se uva on se sininen, mä en tiedä suomeksi nyt.
Siis meillä on uuva. Mikä on uuva? Toi... Suomeksi. Mä otan koko. Grape. Eli viinirypäle. Joo, viinirypäle. Ja mamma. Pelkästään on kasvaa. Kasvaa. Koko on chocolate. Ai, te ette osaa valita näitä oikein. Tää on kova tämä flokkos. Itse mä voisin kokeilla tällä leittikonsen kondensaado. Mä luulen, että se voi olla kans kova. Tää puhutte ihan Portugalin sujuvasti. Onks meidän muuten hyökkää tää tilille vai pitääks maksaa suokkia? Siin. Cascau. Eu quero leite condensado. Flocos. Seuraava kohde. Imurin hankinta. Tässä on hankkeita. Kato ilmapalloja. Leivän paahdin. Tällainen meillä oli. Se oli ihan paska. Onks tää sama merkki kuin ne toiset? Sitten. Imurikaupolta selvitty. Sitten ruokakauppaan. Aipa taji. Elmo on ottanut haasteen vastaan. Elmo yrittää ostaa itse. Portugalin kielellä. Tön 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 tön. Tön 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 tön. Elmo jännittää. Hän on hermostunut. Se puhuu sulle. Go. Hola. Eu quero ir a comprar os cigarettos. Qual deles? Ah, 10. 10? Joo, 12. Desse ótimo dali? Consegue pegar 10 pra mim do... Como é que é? Sempre hiedasti. Oi, oi, oi. Hyvä Elmo, me ollaan kaikki sus niin ylpeitä. Tuli joku hälytys. Joo. Tuliks joku hälytys? Homo hälytys tuli. Eikö joku tulee avaamaan tämmönen tupakka... Askin avaaja, spesiaalihenkilö. Kerralla vaan ostaa vuoden satsi, niin että nyt nolla itse toisen kerran. Paljon maksaa kartsi, 60 euroa. Joo. 10 euroa. 13 euroa maksua. Tän verran tupakkaa. Ruokabokseja kommuuniin. Pystyy vähän preppaan ruokia. Sitten me ostettiin valkosipulileipää, ananasta, keittiötarvikkeita, juustoa, limua, porkkana hevoselle, linnulle, passion hedelmää, vesiämpäri tommonen. Vaikka passi ei ole hedelmä, mutta kuitenkin. Ja lihaa on tuolla vielä, ja banaaneja, ja mulle uusi hammasharja, keittiöveitsi, nippusiteitä, kynttilöitä. Ja sitten ollaan kaupasta selvitty päivän kohokohta, eli salitreeni. Tästä on nyt varmaan yli viikko, että mä oon treenannut viimeksi painojen kanssa. Eli vähän tullut levättyä, syötyä. Ei oikein nyt mitään suunnitelmaa, että mitä mä nyt lähden tekemään tämän bodailun kanssa. Tekeekö jotain uutta preppiä vai lähdetäänkö kasvattaa lihasta vai mikä tää strategia nyt tässä olisi seuraavaksi, että kun stoppas toi äskenen preppi kesken kaiken.
Niin tota, nyt te vaan mennään reinaa. Mä otan työntävät kolmijakonen. Sillä me lähdetään eteneen. Pari liikettä rinnalle, pari olkapäälle, pari ojentajille. Sen pituinen se. Katsotaan mitä keksitään. Yeah. Tuota noin. Pitäisikö sitä sitten ottaa vähän ihan samalla skaavalla, että otetaan se vinopenkki Smithissä ekaksi. Sitten me tehdään se cable flyssi, mut siihen voisi ottaa superina sitten tota. Mitä jos me otettaisiin cable flyssi ja supersarjana käsipainopunnerus? Onks vähän villi? Ja mitä jos mä teen ennen vinopenkkiä, niin mä teen tota backdeck-flyssia pidempää sarjaa. Eli eristetään ja sitten käydään vielä moninivelliikkeenä ojentajia etuolkapäätä auttamaan lisätoistoja rinnalle. Se on ihan hauska. Me saadaan tavallaan 4 liikettä, mutta me tehdään 2 sarjaa. Tavataan silleen niin kuin 2 harjoitetta ja 4 liikettä. That could work. Let's try. Vähän heitä curveballia niin sanotusti sekaan. Kuninkaallinen olkapääkombo, niskan takaa punnerus ja viparit voisi olla. Ja tota, en mä tiedä pitäisikö siellä sitten ottaa vielä vipareita narulla eteen tokana liikkeenä. Tai esimerkiksi niitä dippejä. No me voidaan ehkä dippejä tehdä loppuun. Mut sit me varmaan tehdään pushdowni. Ja sitten se ranskalainen kombo. Se ranskalainen Smithissä on ihan sairas. Se on, kannattaa kokeilkaa ja sitä kokeilkaa. Okei, siinä tulee 2-2-2, ne sitten dipit on niinku bonusjokeri siellä ihan lopussa. Extra pullaa. Montakohan sarjaa me tehdään? Nyt on vähän pidempi tauko, eli meidän lihakset ei tarvi niin paljon volyymia. Ja idean on se, että ehkä... Vitsi kun haluaa... Niin. Mä tiedän nyt, kun on syöty, pumppi tulee, niin... Yksi kova työsarja iso paino. Eli me noustaan pyramiidina, siellä me päästään isoon painoon. Koitetaan aktivoida sitä isolla kuormalla. Lämmittelyä tulee niin paljon kuin tulee, se antaa sen pumpin. Sitten koitetaan päästä isoon kuormaan, hyökätään kiinni. Ja tota, se tehdään rinnalle ainakin. Varmaan siellä niskan takaa punneruksessa kanssa. Lämpötila mieluisa. Olosuhteet hyvät treeniin, joten odotetaan, että treeni myös kulkee. Ei mitään, lähdetään lämmittelemään. Eli teen 15 toistoa tuota backdeckia ja sitten about 10 penkkiä. Porrastetusti molemmissa liikkeissä mennään ylöspäin. No huhu, johon paino. Siellä on 110 sitä paino kuin synti, saatana. Huhu. Toki toi aika hyvin ottaa toi backdeck esiväsyttävänä. Mehuja pois.
Joo. Ei tekis mieli kyllä nostaa painoa tuohon enää. Mä luulen, että mä teen samalla painolla. Samalla painolla. Nää. Tunne ja pumpi. Sama paino. Ei mennä isompaa. Yksi samanlainen sarja ainakin sisälle. Nyt ei tarvitse tehdä niin isoa volyymiä, koska ne lihakset tulee tulehtuu tosi herkästi. Ei paljon tarvi, niin ja pumppi tulee saman tien. Okei, uusi setti. Hyvä vinkki backdeckiin. Kun teet flysseja, backdeckiä ja cable flysseja, niin pyrit tuomaan kyynärpäät yhteen. Sillä tulee hyvä tunne. Sehän tuntui itse vähän reenaamisella. Mikä pumppi. Tätä se hiilari tekee. Kunnon turvotus. I got titties. Got some titties on me, yeah. Noniin. Mä luulen, että tää riittää tohon sitten cable flies ja käsipainokombo. Mitä veikkaat, että mulla on 110 tässä. Mä teen flysit eka, sit käsipainopunnaruksen. Mä luulen, että eka sari 20-sillä ja kaksi treenisarjaa 30-sillä. Mä veikkaan 5-18. Ekalla tulee 6. En tiedä, en yhtään tiedä. Vaikea veikata. Eka yksi tunnustelu, siis tää ei ole lämmittely, koska mun lihakset on jo lämpimät. Mä oon jo pumpissa, mutta tunnustellaan vähän. Yksi. Kaksi. Oho. Failure tulee. Jaha. Se onkin näin raskasta tänään. Hoppista. Sit kokeillaan. Sit se on painot. Sit vaan mennä. Okei. Noustaan flyseissa, käsipainossa sama. En usko, että noin 30 liikkuu hirveän fiksusti. On kyllä pumpisukko. Okei, se oli aika kivan tuntunut tuo flyse. Hirveän puristus tulee, tuntee vaan säikeä täällä rinnassa. Fucking ei. Varmaan jotain pientä off-seasonia tähän seuraavaksi sitten. Varmaan ihan vaan jotain 500 milligrammaa testoa vaan ja ehkä joku pieni dianaboli pre-workoutiksi tai jotain. En ole vielä päättänyt, mitä mä lähden tämän bodailun kanssa nyt touhumaan, että mietiskellään ja vähän tunnustellaan. Tässä on nämä suomalaiset tässä nyt, niin
tai tämä kommuuni kun alkoi, niin fokus on heissä tällä hetkellä enemmänkin, että heidän, he pääsee tänne ja saadaan näitä V-logeja tehtyä ja hommat kulkee ja asiat toimii, farmi etenee, kaikki on iloisia ja tyytyväisiä. Sitten kun se alkaa vähän tasoittua ja me ollaan löydetty semmoinen sopiva balanssi ja me pidetään niin kuin kerran viikkona semmoisia palavereja, missä me niin kuin keskustellaan viikon hommat ja kenen tehtävät on milloinkin ja kuka haluaa tehdä viikonloppuna mitäkin. Että vähän niin kuin idean olisi, että joka viikonloppu tapahtuisi jotain, joku tapahtuma. Ei välttämättä niin kuin, että kaikki tekee, mutta jotkut lähtee vaikka käymään rannalla. Jotain ei kiinnosta ranta, niin se jää vahtimaan vaikka eläimiä tai lähdetään käymään vaikka elokuvissa tai lähdetään käymään kiertää reissaa jossain pitkäpäin Brasilia tai käydään ajahuaskassa tai mennään käymään huvipuistossa tai eläintarhassa tai jotain semmoista aktiviteettia, joku grillijuhlat jossain. Aina joku viikonlopputapahtuma olisi. Ja sitä neuvotellaan, kuka haluaa tehdäkin sen missäkin järjestyksessä. Mutta lisättiin painoa flysseihin. Oho, lähti kahva irti. No saatana. Okei. Okay. Hei. 7, 8, 9. Paremmin kuin eka sarja. Mä kehityin jo yhdessä sarjassa niin paljon toka sarjassa enemmän. Nopeita gainsia. Oh mama. Look at my titties. Oh yeah. That's what I call a chest pump. Ei oikein pysty enää pompottais rintaan. Eka jumppa. Sitten viippari. Okei, seuraava se ei tule kuin enää ehkä 12. Ei tarvitse nostaa painoa. Mä luulen, että mä en sitä etuviipareita. Menee niin pumppiin jo, että 2 sarjaa näitä vielä. Sitten me tehdään push down, ojenta ja lämmittely ja sit ranskis. Ja se kapea punnerus superina, minkä näitte viime rintareenissä. Ja loppuu pari dippiä. Ihan vaan niinku total destruction. Tuntuu hyvältä taas aktivoida kehoa. Tein aamukardion kyllä tänään 40 minaa. Ja sitten vatsoja tein 20 minaa aamulla, että ruokahalu on ihan niinku luokaton. Haluan vaan syödä. Et mulla tuli se kisojen jälkeinen nälkä, kun siis ihan non-stoppina vaan nälkä. Aivot ei anna signaali, että tulee täyteen. Pitää olla tosi varovainen, huutaa vaan nälkä, että yöllä käy jääkaapissa. Vittu, kun tekisi mieli ahmia ruokaa. Mulla on syömishäiriö. Sulle ei syömishäiriö. Sulta puuttuu vaan selkäranka, saatana. No ei vitu, on syömishäiriöt. Okei. Okay.
Rakataan ja rullataan, jee! Tästä vitun Timoa. Ja yksi sarja vielä tätä, mutta kamerakin tässä vaiheessa ja sitten pushdownit. Eikö me tehty viimeksi naruilla? Taidettiin tehdä. Tänään me sitten varmaan tehdään tangolla. Se on ykkönä. Porrastetusti ylöspäin, yksi lisää aina. Kolme sarjaa tuossa oli aika tehty. Se 10 kiloa. Okei. Seuraava. Oh. Good. Tuntui hyvälle. Lisää kuormaa. Vikasari pushdowni. Oh. Tää on kiva. Kiva rei. Tänään grillataan. Ui, että seuraavaksi vaan grillii kuumaksi. Ota yhden banaani. Pienen heräshotin siihen niinku palkkariksi. Laan lämmittä grilliä. Mulla on ihan hyvä intro tossa, että mä otin PVO juomana. PVOs mulla oli himalajan suolaa, elektrolyyttiä, lisää 4 eri hiilaria, semmonen hiilarikombo. Mä sanon sitä hiilarien sustanoniksi, 4 eri esteriä. Sitten aminohappoja. Se oli siinä jo. Ja glyseriini, tietysti joku 30 millilitraa. Toimii tosi hyvin, ihan sairasta. Mulla toimii. Se ei sovi kaikkien vatsoille. Mut mulla se jotenkin vaan niinku... Varsinkin se ottaa banaanin kanssa, glyseriin, banaani, huna ja... Ihan sairas kombo. Hiilarit ja elektrolyytit. Sairasta. Halutessa voi heittää glutamiini ja kreatiinin sekä kanssa, mut... Ne nyt on aika marginaalisia tossa kombossa, mut jos nyt haluu hifistellä. Sit vikasarja. Tulisiko ehkä 8 tälle? Vähän mä painoo. Oh. Kolme. Aika tarkalleen, mutta tähän droppi. Sieltä lähtee, tippuu painoa pois. Teston Timo hyökkää sisään uutta hyökkäystä vaan. Suoraan painaa. Teston Timo pumppaa. Ne ohentaa turpoa siellä vaan. Kattokaa noita saatana tykkejä. Ainakin 52,7 senttimetriä. Jumalauta, se äijä vieläkin pumppaa sitä saatanan pushdown-sarjaa. Mikä mies tämä on? Mikä mies tämä on? Mistä tuo voima tulee? No se on ihan täysissä testossa. Sen nimi on Timo. What the vittua? Noniin. Okei. Okay. Huhu. Sitten ranskiksen pari. Odotetaan vähän vähemmän painoa seuraavaa. Otetaan sieltä 10 kiloa pois kuormasta. Ja, sitten tehdään vielä yksi sarja tätä. Ei tarvitse sen enempää. Sitten dipit.
kaksi sarjaa dippiä tuohon, tuohon perään loppuun ja voidaan vaikka vähän vaikka sitten posetella siihen. Käy nyt alkaa olla aika kova jano. Mulla on vitun kylmää vettä siellä hottomasimassa. 10 sekuntia. Sydän hakkaa todella kovaa. Keuhkot alkaa palautua. Ihmiset useasti kysyy, että hei, mikä kannattaa olla toi sarjaväli? Paljon sarjatauot? No se riippuu sun keuhkoista. Jos sä oot rajusti hengästynyt, sä et ole valmis seuraavaan sarjaan, koska sä et voi irti ottaa, koska sun happi loppuu kesken. Sä oot just niin vahva, mitä enemmän happea sun on kehossa. Sitten kun sun keuhkot on palautunut, sit sä valmis menee. Sykkeettä ei kannata ottaa, että se laskee. Siinä voi mennä tunteja. Paimillaan. Okei. Pika varsinainen sarjoentelmä. Okei. Sama rumpi. Sit punnerretaan. Okei, se loppui siihen. Minkä takia, niin kun sä teet kolmijakosen, niin mikä siinä on kivaa se, että sä voit tehdä just sellaisia kaikille työntäville meneviä liikkeitä, niin kuin dippi, ranskalainen, kapea punnerus, etuviparit, menee rinta ja olkapää, tekee jos vaikka teet eka rinnan, rintan pumpissa. Teet olkapääliikkeen ja vaikka superinävä etuviparit, se rinta saa taas aktivaatiota, se pumpi pysyy. Sitten saa olkapään ja rinnan pumppiin. Sitten te kapeat penkkiin. Tai vaikka pushdownia, eka esiväsyttävänä kapeat penkkiin. Niin sitten taas aktivoi kaikkea. Dippejä, kaikki aktivoitu, se pumppi säilyy siellä. Se on semmoisen kivan pyörän luukin, tiedättekö te? No, kaikki me halutaan näyttää isolta pyörältä palloilta. Yeah, boy. Sitten tää jokeri. Pokeri. Ai, ai, ai. Okei. Okay. Oi, ai. Okei. Okay. Sitten dippaillaan. On kyllä vähän tommonen neste kertymä tuohon tullut, mutta katsotaan vähän näitä, mitä näyttää. Mä mulla vaan onko tässä, mä laitan tässä kulmaa. No, ylärinta. Joo, ihan kiva kyllä. Okei. Hyvä reini. Ihan kiva jumppa. Sitten grilli kuumaksi ja chillia kommunin kanssa. Heimon kanssa. Oh yeah. Alrighty. Nyt tehtiin hyvää lihaa. Oh, valon tiellä. Lihaa.
Sitten meillä on tulossa valkosipuli leipää, juustoa. Ossi on päässyt tänään ulos vähän seikkailemaan. Sitten meillä on täällä Mello on laittanut kalaa. Ja ananasta grillataan. Ananas on kova grillissä. Ja kuten te kaikki tiedätte, jokainen vlogi loppuu iltasatuun. Ja tämän päivän iltasatun kertoo Elmo. Elmo, sä oot kunnia kertoa iltasatuun. Voi olla käytännössä mitä tahansa. Se voi olla vitsi, se voi olla tarina, se voi olla opetus, se voi olla rukous. Sun täytyy kertoa ihmiselle satu tai jonkinnäköinen story, jotta ihmiset pääsee nukkumaan. Muuten ei roikkumaan näihin YouTube-videoihin, ja ne on niinku pitkän yötä tuolla ja jättää nukkumatta. Niin. Siunataan vaikka hyvä alkava kommunia, kaikki ketkä tulee tänne matkalle, niin joinaamaan tähän hienon kokemukseen, niin turvallista matkaa kaikille ja täällä odotellaan. No niin. Aamen. Eeppistä. Hieno. Kohta tulee lisää porukkaa, eli te kommunilaiset, tervetuloa. Muistakaa passi, muuten tulee matka vähän lyhyeksi. Hyvää yötä ihmiset. No.